No mutta terve sinulle, joka katsoo tätä videota tällä hetkellä. Mulla tuli vähän tylsää, joten ajattelin tulla tänne randomiin. Ei nyt tuhlata aikaa, vaan mennään suoraan videon pariin. Tämän videon aikana kysytään TP-kyselyä, se tarkoittaa onko tyttö tai poika. Täällä randomissa on vaan poikia. Aina kun multa kysytään TP ja kun mä sanon P, kaikki pojat lähtee, koska ne etsii tyttöjä, joiden kanssa seurustella. Mutta kun Herranjumala, tämä ei ole mikään Tinder, jos te haluatte mennä etsimään jotain vakavaa seuraa, painukaa sinne Tinderiin. Mä en itse tullut etsimään tyttöä, koska muuten petän mun tyttöystävän. Eli tulin vaan, koska mulla oli tylsää. Jos te ihmettelette, miksi mä kysyn totuus tai tehtävä. Jos joku olisi sanonut tehtävä, olisin sanonut, että hänen pitää mennä tilaamaan tämä kanava. En suosittele teitä olemaan randomissa, koska täällä voi tulla epäsopimatonta sisältöä ja kaikkea muuta. Randomin suositeltu ikäraja on 15V. Mä olen saanut täältä tyttöystäviä, mutta yleensä me ollaan oltu niiden kanssa vain 1-14 päivää. Mä en nyt enää jaksa kirjoittaa tällä robottiäänellä, eli nauttikahan videosta ja me nähdään seuraavassa videossa, siihen asti se on bye.